ennen kuin mennään videoon, mä ilmoitan, että mulla on 5000 V-buksia, eli 50 euroakin pyörä käynnissä. Jos te haluatte osallistua, tilatkaa kanava, kommentoikaa V-buksia, millä te pelaatte etenemi. Tää loppuu, kun mulla on 20 000 tilaajaa. Okei, Fortnitein on tullut uusi päivitys, tänne on tullut... Mitä? Thanos-miekka! Äijät, mä teen trickshoti. Mä hyppään tästä tähän narulle ja pelastan itteni. Mä kyllä löydän sut. Ei missä on riftillä ko- En mä lähde hakee tuolta lentokoneen. Miks et ottanu sitä köyttää? Hei! Ei, tässä on jetpackit, mä oisin muuten saanut sut. Tänne sieltä! Oo! Mitä? Mitä mä tapoin se? Miekka tollo! Tänne se miekka! Mä sain miekka! Mä sain miekka! What you say me, little shit! Ah, täällä on miekka! Ah, mitä mä teen? Missä se on? I'm fast as fuck, boy! Still fast as fuck! Pitäks te glanding? Tulla toi miekka! Mä lähden hakee sitä! Ahaa! On miekka! Mikä tää on? Mitä? Mikä tää on? Tää on bullshitti! Paljon tuolla ikkejä HP? Nyt äijät, kuunnelkaa. Mä rakennan sellaisen jutun, mikä pääsee aivan varmasti sinne riskiryhmän tilalle. Eli täällä on joku jättikokoinen halli. Me voidaan ajatella, että on joku rikkaa talo, että se on just muuttanut tänne, niin se ei ole vielä ehtinyt laittaa mitään. Tulee joku tyyppi, ja joo. Ja sitten tyypin takana on lentokone, täällä on tällainen easter egg. Ja joo. Mä rakensin sitä ehkä 5 minuutis. Mä jaksan rakentaa enempää kuin tuon talon, niin mä tein vaan kuin tyypi. Musta tuntuu, että tää pääsee tänne riskin tilaan. Paljon täällä on nouskine? Eikö mitä? Äsken oli nouskine, mutta nyt niillä on skinit. Miks mä löydän pelkkiä haulikko? Eikö niin taas sitä haulikkomuotoa, joo. Okei, siellä lentää taas toi. It's the iPhone. Ei kuulosta hyviltä. Se menee taas toi ilmapallo, ei. Se on nouskini! Se on Anneli! Ota vaan tää suusu. Anneli! Se on... Mä en kuule mitään, kun tässä on joku jetpackin ääni. I am restricted. Obi, that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Chicos, well, need to know. Mitä ei nyt se tulee tähän? Mun miekka. Okay. Oh, mä sain sen, mä sain sen. Mä voitan tää. I'm dropping! Stop!